Ja tervehdys taas ja oikein paljon tervetuloa uuden videon pariin. Tämä video nyt tosiaan käsittelee sitten legendaarista Porin Mattia ja tässä videolla esittelen tämmöiset pienet entraustoimenpiteet, jotka tälle nyt näkyvälle Porin Matille tein. Ei mitään semmoista nyt sen kummempaa tai hienompaa entisöintiä, että lähinnä tämmöinen kotiehostus ja ei missään tapauksessa nyt mikään semmoinen ohje, että miten tämä kuuluu tai kannattaa tehdä, mutta kuitenkin tämmöinen, että miten meikäläinen tämä nyt teki. Ja voisin tässä alkuun myös kertoa tämmöisen pienen infopaketin Porin Matista, eli mistä on kyse. Näiden valmistus on alkanut jo 1930-luvun loppupuolella, ja Rosenlew valmisti näitä alun perin Porin konepajalla, ja niitä tehtiin sitten aina 70-luvun alkupuoliskolle asti, kunnes sitten taas nykypäivänä on aloitettu uusi tuotanto. Mutta tosiaan alkuperäiset valmistettiin tuolla aikajaksolla. Ja tämä on siis ihan huoneuuni käytännössä, eli ei ole kyseessä mikään kamina eikä takka, että tässä on tiiltä sisällä ja poskikanavat. Eli käytännössä siis tämä on suunniteltu niin, että saadaan mahdollisimman pienellä puumäärällä mahdollisimman paljon lämpöä tuotettua. Ja tulipesäthän näissä on tosiaan todella pienet. Eli käytännössä puun saa melkein tehdä ihan erikseen Porin Matin pesää varten. Sama kuin niissä Högforsin pienissä puuhelloissakin, että se on todella pientä se puu, mitä siinä kannattaa polttaa sitten, että sinne ei isot klapit mahdu. Ja tämä videolla näkyvä Porin Matti on nyt sitten tämä Timo Sarpanevan suunnittelema malli, tai siis siinä mielessä malli on muuten sama, mutta nämä luukkujen muotoilu muuttu, että käsittääkseni se on kutakuinkin muuten tämä Porin Matti sama kuin ne vanhemmatkin mallit, mutta tämmöinen vähän linjakkaampi ja tämmöinen pelkistetympi tämä ulkoasu tässä. Tässä mallissa oli tosiaan tämä keittolevy ja voisin tuosta oikeastaan ottaa kannen irti ja näyttää vielä tuonne sisälle. Ja sitten sukelletaan tänne Porin Matin sisuksiin. Eli tuolla näkyy tuo arina, joka jo nähtiinkin. Ja tuolta sitten savukausut nousee tänne ylös ja siirtyy noita poskikanavia pitkin molemmilta reunoilta alas ja sieltä sitten taas yhdistyvät tuonne hormiyhteeseen. Ja tästä nyt aika hyvin näkee tosiaan tämän Porin Matin kivimassan määrä, eli koko ulkovaippa on tiiltä ja samoin on nämä tulipesän ja poskikanavien väliset seinät, eli nämä kyllä varaa lämpöä ja väitetysti Porin Matti luovuttaa tuommoiset 12 tuntia parhaimmillaan kertalämmityksestä. Se kolikon kääntöpuoli nyt tietenkin näissä on sitten se, että tämä painaa aika paljon, että näitä ei tosta, vaikka kuinka olisi papua käsivarressa, niin yksi ihminen tuosta vaan nostaa ilmaa ja siirtelee. Eli nokkakärryt on vaikka hyvä olla ja niihin sitten kuormaliinoilla kiinni, niin ei tule lattian jälkiä, kun sisätiloissa liikuttaa. Että se rakennuksen sisälle saaminen on ehkä sitten se pahin etappi, jos on joku korkea nousu vaikka, mutta niihinkin on sitten kyllä ratkaisuja, että traktorin nostimella tai rakentaa rampin niin kuin täällä rakensin. Ja tuossa on keittolevyn kehyksen päällä myös tuo ura tiivistettä varten, niin tässäkin on tuo tiiviste jo sen verran loppuun ajettu, että täytyy se myös vaihtaa tässä rempan yhteydessä. Ja tässä kun savupiipun hormissa ei ollut erillistä savupeltiä, vaan se savupelti oli ollut tuossa huoneuunissa itsessään, niin tässä nyt tarvii sitten tämän Porin Matin tuohon hormiyhteeseen irrottaa toisesta vanhasta Porin Matin hormista, niin tai hormiyhteestä tämä savupelli. Eli tuolla on semmoinen läppä, mikä nyt sitten saa tästä vivusta kiinni ja auki, niin saa ton lämmön myös pysymään, että muuten se ei kyllä sitten lämpöä varaa, jos ei sitä saa jollain tavalla suljettua tuota hormia.
Sitten voitaisiin palata hieman ajassa taaksepäin siihen entrausvaiheen lähtöpisteeseen. Tervehdys. Täällä ollaan nyt remontin puolella taas vaihteeksi kuvailemassa. Ja täällä on tämä vanha Porin Matti. Mä en tiedä, onko tämä jossain videolla joskus näkynyt vielä, mutta tämä tuli nyt kannettua sisälle sitten talkoohengessä. Ja nyt olisi tarkoitus vähän ehostaa tätä, kun tämä on vähän jo tämmönen parhaat päivänsä nähnyt tämä. Ja hiukan tommonen synkähkö. Tää oli tämmönen, kun tämän on ilmatteeksi saanut, niin mukava lähteä vähän tuunailemaankin sitten. Noit kaikki luukut ja kilkkeet näköjään muuten nyt puuttuu. Täytyy ne kanssa tuolta kaivaa vielä sisälle talteen. Mutta juu, siis tämä olisi nyt tosiaan tarkoitus pintakäsitellä uusiksi. Ja se nyt tarkoittaa sitä, että tämä kiiltävä pinta, mikä tässä on, niin tarvii hiopuhki. Ja sen jälkeen voidaan sitten alkaa maalailuhommia. Tässä nyt mitään hienosteluja ei aleta harrastaa sen kummemmin, että tämä on tämmöinen väliaikaisratkaisu tänne olohuoneeseen nyt. Että semmoinen muurattu huoneuuni sitten aikanaan kun tulee, niin syrjäyttää tämän, mutta nyt sitten vähän niin kuin väliaikaisratkaisu, niin olisi kiva saada tästä myös vähän nätimän näköinen. Ja väriksi tähän olisi tulossa sitten sama semmoinen vähän vaalean vihertävä Uulan ovi- ja ikkunamaali, joka tänne olohuoneen ikkunakarmeihinkin tuli. Ja se on semmoinen maali, että sillä voi maalata näitä aikaisemmin maalattuja metallikuorisia uuneja. Ja tämä Porin Mattihan nyt on siis tämmöinen peltikuorinen uuni, niin sehän passaa sitten tähän vallan hyvin, kunhan vaan nyt ensi alkuun sitten tosiaan hioo tuon pinnan. Mutta ei kai siinä pidemmittä puheitta, niin lähdetään hommiin. Ja katsotaan, jos tuosta purettaisiin nyt toi keittolevyn tämä kehikko, niin on helpommin sitten hioa ja maalata tuo reuna tosta, että tuolle kannelle en taida mitään tehdä sen kummemmin. Jeps, mutta lähdetään hommiin. No niin, tuosta otetaan nyt nämä ruuvit. Ruuvit auki. Tää muistaakseni lähtee tästä sitten ihan vaan nostamalla. Jos ääni ei nyt kuulu hyvin, niin pistän tuon maskin jo naamalle. Toivottavasti siitä nyt saa selvää sen, mitä tarvii. Ainakin näköjään 4 ruuvia vaan. Katsotaan lähteekö tämä nyt tästä. Joo, se oli helppo. Sitten hiomishommiin. Huolehdin tuosta pölynpoistosta nyt sillä lailla, että yhdistän tämä hiomahiiren tuohon imuriin ja sitten vielä tuo maski tuosta naamalle, niin ei tule sitten mitään ikäviä pölyjä tästä ilmaan eikä keuhkoon toivottavasti. No enpä nyt tiedä tuosta hionnasta, tuntuu, että se oli vähän hölmöläisen hommaa tuo emalipinta niin semmonen, että ei siinä oikein tunnu. Kyllähän se nyt tästä vähän mataaksi muuttuu, mutta ei siinä nyt semmoista niin suurta muutosta tunnu tapahtuvan. Niin mietin, että pitäisikö tähän sipasta nyt ihan testinä vaan maalaus tuohon pintaan, että miten se tarttuu ja pysyy.
Enkä mä nyt ihan varmaa siis siitäkään, että missä se oli nyt se purkki. Tää oli tarkoitus vetää tässä, että mikä se lämmön kestävyys on, koska mä oon kyllä lukenut, että ihmiset on maalannut porimantteja ihan öljymaalilla ja se on kestänyt. Mutta en nyt silti, ei tää nyt mikään suositus ainakaan varmasti ole, että pelkällä öljymaalilla maalaa joku kuuman kestävä maali varmasti semmoinen kaikkein paras ratkaisu, ainakin pitkällä aikajänteellä. Mutta sitten toki sekin, että vaaleat sävyt saattaa sitten muuttua siinä, kun kuumenee, niin se maali palaa. En tiedä sitä käryämisestäkään nyt sitten, että tuleeko tästä jotain katkua, mutta joo, jos nyt sipasee tuohon vaan testinä nyt pienen alueen tästä, että miltä se tuntuu ja maalaa sitten loput. Tää oli vähän tämmönen soitellen sotaan ehkä tämä operaatio, mutta katsotaan. No niin, otetaan tosta testimielessä sitten, että mitä tapahtuu. Ja väri on ainakin kiva, mutta tiedä tarttuuko se sitten tuohon. Vähän tuntuu siltä, että ei se välttämättä tartu, mutta voin siinä toisenkin kerroksen sitten vetää. Tämä on varmaan aivan nokinen pari jättikerrosta. Antaa se nyt olla ton verran sitten maalattu tähän, että katsoo huomenna, että mikä siinä on tilanne. Miltä se näyttää? Tämä on tässä nyt pari päivää sitten saanut kuivua ja tuntuisi ihan hyvältä itse asiassa, niin kun, että se, kun sitä tuosta raaputtelin, niin ei se siitä niin lähde heti ainakaan pois. Että voi olla, että tämä on ihan onnistunut testi. Sitten jää vielä nähtäväksi, että mikä siinä se on se kuumankesto tällä maalilla, mutta ilmeisesti se kuitenkin pitäisi tosiaan sietää sitä lämpöäkin jonkun verran, kun ei nämä nyt ihan tuhottoman kuumiksi kuitenkaan lämpien nämätkään. Mutta juu, mä vähän niin kuin pyyhkin loppupintoja tosta ja sitten voitaisiin vetästä toi ensimmäinen kerros loppuun ja sitten yön yli antaa olla ja toinen kerros tulee peittävä, niin katsotaan miltä tämä sitten tulee näyttämään. Jeps, se on ensimmäinen maalikissa kuivunut ja tarttuvuus tuntuu aika hyvältä. Nyt voidaan sitten vetästä se toinen maalikerros tulee sitten peittämään. No nyt on tuo kansi ja luukut. Ihan kivan näköinen itse asiassa. Tää edelleen tämä kameran läpi niin ei nyt ehkä näytä nyt siltä, mitä se luonnossa on, mutta ainakin itse on tyytyväinen. Ja tuo on kiva, kun nuo luukut on nyt vähän tommoset selkeästi harmaammat. Ja sitten vielä nuo ruskeat vetimet, niin sopii aika hyvin tuon vaaleanvihreän kanssa. Tuo on nyt vähän tommonen krouvi tämä levy tässä, mutta ajattelin, että en mä sille kyllä mitään tee. Ja tuon voisi sitten vetää tuolla liesimustalla tuon keittolevyyn tosta, niin tulee varmaan aika nätti kyllä. Nätti tästä. Uskoisin näin.
semmonen siitä nyt sitten tuli. Ainakin maalipinta on tasaisen peittävä. Huomattavasti siistimän näköinen. Mutta muutenhan tää olikin sitten tosi hyvässä kunnossa, että pistää nuo hormiyhteet tuolta vielä kuntoon ja näin. Niin. Ja tuota ajattelin, että olisi kyllä komea, jos tilaisi tähän semmoisen uustuotanto lasiluukun. Toki se on vähän hintavahko, mutta kyllähän se aika hieno olisi kuitenkin olla tässä. Se kanssa muuttaisi tätä nyt ilmettä ihan tyystin kyllä. Mutta jep, tämmönen entrausvideo. Tämä toivottavasti nyt sitten tuo hetken aikaa tänne olohuoneen puolelle lämpöä sähköpatterin lisäksi, kunnes sitten joskus saa ihan sen uuden uunin muuratuksi tähän. Mutta ei kai siinä tällä kertaa sen kummempia, että kiitoksia kun viihdytte videon parissa ja palataan taas.